Jep. No mitä? Hyvin Hidastus. Hyvin menee alas. Just hidastus. Meneekö? Ei mene. Ei nyt lähtee. Olisi ollut niin fail, jos olisi mennyt alas. Se olisi tullut se. Jos ei pääse. Eikö se ei sirpo? Tuolla sä ajattele 2 miestä sinäkään. Että. Vähän nyt on erilainen kuin äsken. Tuleeko se yhtään nopeammin? Juu. Joo. Tulee se ehkä. Vähän. No, jos näkis. Häh? Vai se palasko se tuolla? Mä varmaan kaikki. Noniin. Puff. No niin se. Sammu sinne. No kai se putoo sinne pohjalle. Olisiko nyt?